Olemme täällä Tiedekeskus Heurekassa tiedefoorumissa, jossa on mukana myös paljon koululaisia. Annetaanpa tyttöjen kertoa itse, mitä he täällä ovat tekemässä. No, nyt mä havainnollistan tätä molekyylien lämpöliikettä tämän lisäketodellisuuden avulla. Meillä on tässä kamera, ja se menee ruudulle. Se näyttää, kuinka tässä se menee kylmään, niin näkee, kuinka nämä molekyylien liike hidastuu ja ne tiivistyy niin kuin tiiviimpään. Kun taas se laittaa lämpimämpään tähän ylle, jossa on melkein 40 astetta, niin se liike nopeutuu valtavasti ja ne laajenee myös. Tässä on 3 erilaista lamppua, joista 2 on ledejä ja 1 on hehkulamppu. Ja tässä on tällainen lähestulkoon tyhjiö, jonka sisällä on propelli. Ja kun näillä lampuilla osoittaa sitä, niin se lampujen lämpöenergia liikuttaa sitä. Ja nämä ledit ei ole kovin lämpimiä, joten se ei liiku. Mutta sitten kun tämä hehkulamppu on tosi lämmin ja sillä osoittaa sitä, niin sitten se propelli lähtee pyörimään. Miten selittäisit sanan tiede? Mitä se tarkoittaa? No, niin kuin tutkimus. Tutkimusta niin kuin maailmankaikkeudesta ja muista tapahtumista. No, se on vähän niin kuin kaikki. Kaikki liittyy niin kuin tieteeseen, mutta konkreettisena sitä on tosi vaikea, niin kuin mitä se on tarkalleen. Niin. Voisitko ajatella itsellesi tutkijan uraa? Minkälaiset asiat kiinnostaisivat? No, fysiikka on tosi kiinnostavaa ja ehkä se on sellainen harkinta-asia, että katsoa, että millä tavalla sitä opiskelee tulevaisuudessa. No, kemia on ollut aina tosi kiinnostava. Sitten just kaikki avaruuteen liittyvä. Mikä avaruudessa kiehtoo erityisesti? Se on sit tiedetään niin vähän, että kiinnostaisi tietää niin kuin paljon enemmän kuin on paljon, että kukaan ei vielä tiedä avaruudesta. Aina on hämmentänyt ajatus siitä, kuinka universumi voi laajeta ja silti olla loputon.